Moi! Tänään me kuvataan smoothie-haaste ja meillä on tällaisessa purkissa aineksia ja kädessä on noita pieni vai iso, kumman se sitten saa. Tässä on iso ja pieni. Ja mennään videoon. Nyt mä nostan ne, kun mulla on. Sä täällä on noista. Ai mä teen näin. Sani, mä teen näin. Ota, sano uudestaan, koska mulla oli kummakkis. Ota, nyt katso. Tuo. Älä sano. Iso! Ei. Mä en halua enää olla tätä. Ähäkkä. No niin, jos sä aloitat. Ai et halua, sä sait noin pienen. Eikö mä haluan? Ja sieltä tulee se saamarin piimä. Iso asia! Saamarin piimä! Suola. Jos. Tulee oikein mummo purkissa. Piimä ja sokeri. Meetwurst. Ja suola. Suola on niinku meetwurstissa. Saamari. Mikä? Punajuuri. Punajuuri, piimä ja sokeri. Lor. Hello. Mä kuulin, että se on hello. Mä haluan Haribo-karvi. Sieltä tuli se Samperin suola. Se oikein tulee paikasta. Mäisenä. Soppa. Kaikki litkut. Ei oo maitoa. Pikka. Maito sulle. Maito sulle. Maito mulle. Ja- Niin nyt aletaan pikkasen aina. Kaata niitä näin. Ai saaks me saada tähän? Joo, ja me sekoitetaan nää lusikalla oikein pitäisi tehdä koneella, mutta me ei nyt Tuolla on kone, mutta kun me ei jakseta nyt alkaa Päsäämään. pesäämään. Se on nyt tosi vähän sulle, koska sulla on tällainen pieni. Oh! Ai, käsittää. Ei noin vähän. Mulla on soppaa. Suolakurkun vielä. Mulla tuli vähän paljon maitoa. Mulla tuli oikeesti tuo. Tää on siis ykkösosa mun kanavattele tuo. Niin, mä voin laittaa se linkin tohon alas. Hei, kato, tuolla alhaalla on toi piimä ja tuossa päällä on toi. Katsotaan kana. Kattokaa! Kato, mulla näyttää kananmunalta. Katsopa tosta ylhäältä. Mä voidaan sitten näyttää ne videolle paremmin. Nyt tulee tätä mitä mä en ikinä ois halunnut. Paljonko mä tätä? Laita Vilko sellaiset pienet alas. Mä en halua, että mun Montako pallaa? 3. 3. Mä oon ennen rakastanut punajuurta, mut nyt se on niinku mun mielestä. Minä haluan syöttää. Heitä roskiin. Eipä kannata. Jos me tehdään se. Pistän tätä. My Gemma. Ai, miksi mä olen... Kato, mitä se näyttää. Mulla meni vähän pöydään. Ai kun jo ihan haju. Säätätetään tällainen suolakurkku. Mun rakastan maisevaa. Onko sulle syvää? Täältä pilkotaan suolaa. Aika oikein lusikat. Joo. Hyi. Oh! Näyttää jotain leheitä. Ai sitten. Mä oon niin hullu, että mä laitan tätä suolakurkun likkuakin tänne. Sekkani tulee oikein makea seos täällä. Näin, ja laitan vielä tänne suolaa, eikö sokeria siis
perään. Kuules nyt. Kuinka raikas haju. Oho. Laita kaikki karkit varmaan haluttu mukaan. No sitten nää takaisin. Nyt sitä pientä isoa. Ja missä ne pienet ja isot on? Sokeri. Pöytä näyttää niin oksestavalta. Katoo. Tässä on iso ja pieni. Taitteliks sä näitä kasvia? Kato. No niin, siis. Eikö sokeri vielä vähän ekstraa tänne? Mun. Mä en tiedä, miten tässä pystyy näin tuommoista älyä. Dollarista. Kato mun. No niin, kipis. Mä en halua syödä tätä. Mikä siinä niin paljon maistuu? Flora. Maistaanko toisten? Tästä ei oikein maistu mitään. Maistaan toista. Älä paha. Toi niinku vetää mun smoothien. Mä tykkäsin saamalla yhtä. Se on joku palkinto. Jompikumpi saa mentoksen, kun juotaan aikaisemmin. No niin. Ei enää pysty. Sulla on vähemmän. No, mulla tuli oikein Naama on niin kaukea. Mä kaitan kaikki mun naamaa. Mä kaitan mun kaikki puhut, että täällä on kuulisin ja kat mun naamaa. Eli tässä oli tää meidän smoothie-haastattelu jakso tulee ihan pian mun kanavallistani Salmiakki, se tulee tuonne alaslinkkiin. Joten moi!